Tästä se alkaa. Uusi handpongin edessä taas. Juhlaturnaus. 10 vuotta takana. 13.4. Aika lailla tasan tarkkaan 10 vuotta ensimmäisestä turnauksesta. Sen takia mä oon ajatellutkin, että tällä kertaa mä en tee yhtä videoa, fiilistelyvideoa, vaan katsotaan, miten on tähän päästy. Miten ollaan nyt tässä pisteessä. Teitä Muistellaan menneitä. Käydään historiaa vähän läpi, että miten handpongi on syntynyt, miten me on päästy tähän hetkeen. Moro. Fiilistellään vanhaa. Ja mikä tärkeintä, handpongi löytyy nyt YouTubesta, oma kanava. Ensinnäkin pistä seuraukseen, tilaukseen. Saat aina infoa, kun tulee uutta videoa. Tosta alapuolelta jostain, niin tilaa kanava. Sen mä oon tajunnut tässä ajan myötä, että mitään semmosia 15 minuutin videoita ei kannata tehdä. Kukaan ei niitä jaksa kattoo. Mutta tämmösiä 2-3 minuutin videoita. Fiilistellään myös vähän vanhoja kohokohtia, semmosia huippuheittoja, huippuhetkiä, mitkä on ikonisia handpongille. Esimerkiksi Juhon pomputusheitto viimeiseen kuppiin tästä. Tuomaksen kuuluisa promilleheitto. Tosiaan tältä kanavalta löytyy nyt sitten melkein kaikki handpongin videot, fiilistelyvideot, joulukalenterit, kaikki. Mä oon tuonut nyt ne yhteen paikkaan, ne löytyy täältä ja voin kertoa, että niitä kannattaa välillä fiilistellä ja katsella. Käydään seuraavalla videolla vähän, miten minä ja Samse kehitettiin handpongi, miten se syntyi, mistä saatiin idea, miten se kaikki ensimmäisestä turnauksesta asti, niin haluttiin panostaa siihen, haluttiin, että tästä tulee hyvä juttu, mutta ei me uskottu, että me näin pitkään tätä jaksetaan ja tästä tulee näin kiva aina. Seuraava video.